Ладно, давай. Тем более, опасно так. Откуда? Целовала руку. Эй, сиська. Целовала, да, ладно. Я и кунка си. Мы кунка это усень сама. Я кай кюмпики. Tässä on enää. Ei sit ihan jäästyks. Mutta missä sen mä oon? Okei, tossa. Mut joo, moikka. Ai niin, nopeasti tämä. Täältä kottois kyppiluukku. Nopeasti nämä. Soi. Kun täältä kuuluu X-Factorin äänet. Mä en kioilu, koska se on sen nimi. Niinku oikeesti. Muuten 100 ihmistä olisi kioillut. No sitten ei edes jo. Koska se. Mut joo. Nyt. Nyt mä sain. Nää on pieni. Tämä on hieno. Siis. Kiitos. Sitä nyt sieltä pois äystä. Siis mä en saa sitä nyt sieltä äystä pois. Mutta. Joo, meidän se on vain myös 19 kuuluu, kun näyttäminen kiinni. Ja tällä kertaa tuplassa on tuon kello. Moikka!